ja joutui armas aika, ja suvi sulainen, kauniisti joka paikka koristaa kukkanen. Nyt siunausta suopi, taas lämpö auringon, se luonnon uudeks luopi. Sen kutsuu eloon. Taas niityt vihan noiva ja laiho laksossa. Puut metsän huminoiva, taas lähti verhossa. Se meille muistuttaa hyvyyttäs Jumala. Ihmeitäs julistaa. Se vuosi vuodelta taas linnut laulujansa visertää kauniisti. Myös eikö Herran kansa luojansa kiittäisi. Mun sieluni sä liitä, taas äänes kuoro on. Ja armon Herra kiitä, kun laupias hän on. Tervetuloa tähän sunnuntai Jumalan palvelukseen. Tänään on helluntai ja juutalaisessa perinteessä helluntai oli sadonkorjuujuhla ja kristillisessä perinteessä helluntailla on myöskin iso merkitys. Voidaan puhua seurakunnan syntymäpäivästä ja puhutaan Pyhän Hengen vuodatuksesta ja mikä on meille helluntalaisille hyvin tärkeä asia ja siitä myöhemmin tuossa saarnassa vähän jaankin. Mutta mä toivon, että tämä saa olla semmoinen ilontäyteinen juhla myöskin meille jokaiselle tänä päivänä. Ja ihan tähän alkuun haluaisin rukouksin kantaa niitä rukousaiheita, mitä meille on tullut. On tullut kirjeitse ja on tullut nettisivujen kautta ja viesteillä. Niin yhdytään kaikki tässä alkuun yhteiseen rukoukseen eri aiheiden puolesta ja eri asioiden puolesta ja meidän seurakunnan puolesta ja myöskin koko meidän Suomen maan puolesta. Kiitos kaikki valties Jumala siitä, että me saadaan olla tänä päivänä, Herra, jälleen kerran sinun ominasi, sinun edessäsi. Me saadaan, Herra, nauttia sun hyvyydestä ja me saadaan turvata sinua, me saadaan tietää, että kaikki on, Herra, sinun käsissäsi. Isä, me kannetaan sun eteen kaikki ne rukousaiheet, mitä on tullut. Monissa on perheasioita, on perhehuolia, on asioita, mitkä koskee lapsia, on asioita, mitkä koskee kokonaisia perheitä. Me halutaan tänä päivänä, Herra, erityisesti tuoda, Herra, perheet sinun eteesi, Herra. Semmoisia perheitä, missä tarvitaan ja huudetaan, Herra, sinun puoleesi tai jollain on tuska perheenjäsenistä. Me halutaan tuoda, Herra, nämä ihmiset, Herra, sinun eteesi. Ja Herra, sä näet sen hetket, kun siellä on, Herra, rukouspyyntöjä, Herra, tuskassa ehkä kirjoitettu ja pyydetty, Herra, apua, että sinun omasi rukoilisivat, niin Herra, me halutaan tässä hetkessä olla kantamassa jokaista näitä rukousaihetta ja jokaista näitä ihmistä, Herra, sinun eteesi. Ja Herra, mä pyydän, että kosketat meitä, Herra, tässä hetkessä ja valmistat, Herra, meidän sydämiä kohtaamaan, Herra, sinua tämän Jumalan palveluksen aikana, Herra, ja laulujen kautta, Herra, ja rukousten kautta ja sinun sanasi kautta, Herra, että me saataisiin, Herra, kokea tänään jotakin taivaallista, jotakin siitä, Herra, mitä sinulla on omillesi annettavana. Ylistys ja kunnia sinun pyhälle nimellesi, kaikki valties Jumala. Kiitos Jeesus. Ja nyt me lähdetään laulujen kautta ylistämään meidän suurta Jumalaa. Ei kukaan voi
näytä, työs meitä käytä. Tule pyhä henki, käytä, uudistava voimas näytä, työs meitä käytä. Uudistava voimas näytä, työs meitä käytä. Kirkosta aina loistaa tonni kuin kirkas majakka, joka yksi eksyneen täyttää jälleen toivollaan. Seurakunta sanomaa kirkasta Kristusta, täydellistä rakkautta, joka uudistava voimas näytä, työs meitä käytä. Tule pyhä henki täytä, uudistava voimas näytä, työs meitä käytä. Tervetuloa tosiaan vielä kerran tähän Tikkakosken helluntaiseurakunnan Jumalan palvelukseen. Ja me ollaan saatu viestiä, että katsojia on vähän ympäri Suomea ja eri paikkakunnilta ja eri taustoista. Ja te olette kaikki tervetulleita tähän Jumalan palvelukseen mukaan. Tänään tuossa niin kuin mainitsinkin jo, niin on tosiaan helluntai ja helluntaissa ja helluntaiseurakunnassa, niin siinä semmoinen yhteys on siinä nimessä, ja ajattelinkin tänään vähän kertoa siitä, että mitä helluntaina tapahtui ja toisaalta taas, että millä tavalla helluntaiseurakunta liittyy siihen tai miksi meillä ylipäätään on helluntaiseurakuntia. Ja helluntailiikkeen alkuhan sijoittuu ihan tuonne 1900-luvun sinne alkupuolelle, ja siinä ennen helluntailiikkeen alkua, niin eri puolella maailmaa, jos me luetaan lähetyshistoriaa, niin siellä oli alkanut jo syntyä monissa liikkeissä semmoista etsimistä, että mitä pyhä henki tarkoittaa. Että elettiin sitä, että pyhä henki liittyy pelastukseen ja pyhä henki on meidän kanssa silloin, kun me otetaan Jeesus vastaan. Mutta oli alkanut kehittyä eri seurakunnissa semmoista ajatusmaailmaa, että voisiko tässä olla jotain enemmän vielä. Ja alettiin odottaa semmoista Jumalan kosketusta ja pyhän hengen roolia alettiin niin kuin puntaroida siinä, millä tavalla, mitä pyhä henki voisi meille tänä päivänä antaa. Ja sitten semmoisessa pienessä raamattukoulussa tuolla Topekassa Kansasissa, niin siellä opettaja antoi oppilaalle semmoisen tehtävän, että etsiä, mikä on pyhän hengen kasteen merkki raamatussa. Ja oppilaat alkoi sitä etsiä ja he teki sieltä semmoisen oman löydöksensä ja alkoivat myöskin rukoilla sitä, että he saisivat kokea semmoisen samanlaisia asioita, mitä alkuseurakunnan aikana koettiin. Ja siellä tapahtui semmoinen pyhällä hengellä täyttyminen, mikä alkoi sitten levitä hyvin nopeasti eri seurakuntiin, eri kaupunkeihin, eri kirkkokuntiin ja sitten loppujen lopuksi ihan ympäri maailman. Ja jos me ajatellaan helluntailiikettä tänä päivänä, niin tässä reilussa 100 vuodessa niin helluntailiike on kaikista nopeimmin kasvanut seurakunta tai kirkkokunta. Ja helluntai-karismaattisia uskovia on maailmassa jo, lasketaan, että yli 500 miljoonaa. Eli me puhutaan katolisen kirkon jälkeen suurimmasta kirkkokunnasta. Ja se, että helluntai-perheen, helluntai-seurakuntina, niin me kuulutaan semmoiseen tosi isoon kokonaisuuteen.
Ja jos joku on joskus miettinyt sitä, että mitä helluntai-liikkeessä tai helluntai-kirkossa, helluntai-seurakunnassa on erilaista, niin opillisestihan me ollaan ihan, jos me puhutaan Jumalasta, me puhutaan Jeesuksesta, me puhutaan Pyhästä Hengestä tai seurakunnasta, niin me ollaan opillisesti ihan samassa linjassa kuin kaikki muutkin seurakunnat. Että meillä on ehkä se ero, että me kuulutaan sinne vapaakristilliseen perinteeseen, että meillä ei hirveästi ole liturgiaa meidän Jumalan palveluksissa, mutta kuulutaan kuitenkin opillisesti ihan siihen samaan kuin kaikki muut seurakunnat. Ja ainut ero oikeastaan, mikä on siinä ja mistä tämä meidän nimi helluntai-seurakunta tulee, niin liittyy just tähän, mistä jo vähän tuossa mainitsin, että meillä on myöskin opin kohta siitä Pyhän Hengen kasteesta, mistä apostolien teossa puhutaan. Ja oikeastaan tästä haluaisin jotain tänä helluntaipäivänä puhuakin. Pyhällä Hengellä täyttyminen perustuu, ja tämä meidän opetus perustuu näihin Luukkaan teksteihin, eli Luukkaan evankeliumiin ja apostolien tekoihin. Ja jos me luetaan sitä Luukkaan evankeliumin alkua, siellä neljässä ensimmäisessä luvussa, niin siellä Luukas viittaa hyvin monta kertaa, toistakymmentä kertaa Pyhän Henkeen ja Pyhän Hengen toimintaan. Ja me nähdään, kuinka Luukas sitä haluaa korostaa, että minkälainen merkitys Pyhän Hengen toiminnalla oli Jeesuksen toiminnan alussa. Ja jos me katsotaan sitä siinä neljännessä luvussa ja siinä vähän ennen, niin se, että Pyhä Henki johtaa Jeesusta ja Jeesus viittaa semmoisiin profetioihin, missä puhutaan Pyhän Hengen voitelusta ja vaikutuksesta. Ja Luukas tuo sitä esiin, millä tavalla Jeesuksen toiminnan alku oli Pyhän Hengen voimassa tehtävää työtä. Ja sitten myöskin siellä Luukkaan evankeliumin niin ensimmäisissä luvuissa me saadaan myöskin nähdä se, että siellä Elisabet ja Maria ja Sakarias saa täyttyä Pyhällä Hengellä ja he alkaa sen kokemuksen yhteydessä, sen kokemuksen jälkeen he alkaa ylistää Jumalaa ja profetoida. Siellä on semmoisia kiitosvirsiä, mitä saadaan lukea. Ja tietyllä tavalla Luukas luo siinä semmoista mallia ja odottavaa ilmapiiriä, esimakua siitä, että mitä jatkossa tulisi tapahtumaan. Ja sitten jos katsotaan sitä Luukkaan evankeliumia vähän eteenpäin vielä, niin siellä me äskettäin vietettiin helatorstaita ja helatorstaihan oli se päivä, kun Jeesus sitten astui taivaaseen. Ja siellä evankeliumin lopussa Luukas kirjoittaa Jeesuksen sanat, että pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidät puetaan voimalla korkeudesta. Ja Luukas lopettaa sen evankeliumin semmoiseen odottavaan tunnelmaan, että mitä sitten tapahtuu, kun teidät puetaan voimalla korkeudesta. Ja tästä odottavasta tilanteesta me siirrytään sitten siihen Luukkaan tekstien kakkososaan, eli apostolien tekoihin. Ja siellä apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa Luukas alkaa sitten yksityiskohtaisemmin kertoa, että mitä siinä tapahtui, mitä Jeesus sanoi siinä ennen kuin hän astui taivaaseen. Ja siinä ensimmäisen luvun kahdeksannessa jakeessaan Jeesus sanoo näin, että mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajieni sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Ja kun Jeesus oli tämän sanonut, niin hän nousi heidän nähtensä. Se yhdeksäs jae menee näin, että kun Jeesus oli tämän sanonut, hänet otettiin ylös heidän nähtensä ja pilvi vei hänet pois heidän näkyvistään. Ja sitten kun me luetaan apostolien tekoja eteenpäin, siinä toisessa luvussa me saadaan nähdä sitten se, että kuinka se odotus, mitä Luukas on rakentanut ja tämä Jeesuksen lupaus, että te saatte voiman, niin tapahtuu sitten siinä apostolien tekojen toisessa luvussa. Uskovat ovat siellä rukoilemassa ja he saa myöskin täyttyä Pyhällä Hengellä. Ja kun me ajatellaan näitä Jeesuksen viimeisiä sanoja. Oikeastaan jos me luetaan evankeliumeista, jokaisesta evankeliumista löytyy semmoinen
kohta, missä Jeesus viimeisen kerran puhuu opetuslasten kanssa. Ja sitten myöskin tämä apostolien tekojen ensimmäinen luku on niitä hetkiä, missä Jeesus viettää viimeisiä hetkiä opetuslasten kanssa. Ja kun me katsotaan kaikkia näitä viittä kohtaa, se on Johanneksen evankeliumista pikkasen vaikeampi löytää, se ei ole ihan siinä viimeisessä luvussa, vaan viimeistä edellisessä. Mutta kun me katsotaan kaikkia niitä kohtia, mitä Jeesus sanoo opetuslapsille viimeisiksi sanoiksi, niin siellä löytyy, puhutaan lähetyskäskystä tai puhutaan siitä, kuinka te saatte voiman olla minun todistajiani ja te tulette olemaan minun todistajiani. Puhutaan lähetystyöstä, mikä on mulle itselle hyvin rakas aihe. Mutta kaikessa tässä on se, että Jeesus haluaa viimeisillä sanoillaan muistuttaa, että teillä on tehtävä viedä evankeliumi kaikkeen maailmaan. Ja jos me ajatellaan vielä me ajatellaan meidän omaa elämää. Mä itse olen miettinyt sitä, että me tuossa noin vuosi sitten niin tultiin tosiaan Thaimaan kentältä, lähetyskentältä kotiin ja oltiin siellä Raamattukoululla. Meillä oli siellä monia oppilaita, joiden kanssa oltiin vietetty vuosia yhdessä ja muitakin ystäviä. Ja mietin sitä, että mitä ajatuksia mä haluan jättää näille oppilaille, kun me lähdetään. Ja mietin tavallaan niitä, mikä on se rohkaisun sana, minkä mä haluan sanoa heille ennen kuin me lähdetään. Ja mä ajattelin sitä, että tietyllä tavalla nämä Jeesuksen viimeiset sanat, kun me ollaan lähdössä, me tiedetään, että me ei ehkä tavata enää erilaisissa tilanteissa, niin me haluttaisiin sanoa niitä kaikista merkityksellisimpiä asioita. Ja tässä kohtaa Jeesus haluaa sanoa ne merkityksellisimmät asiat. Me ollaan 3 vuotta taivallettu yhdessä. Opetuslapset on seurannut sitä Jeesuksen opetusta ja tekemistä. Mutta se viimeinen asia, minkä Jeesus haluaa sanoa heille, muistakaa ainakin tämä. Te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne. Ja te tulette olemaan minun todistajiani. Ja tässä tavallaan, kun me sitten ruvetaan katsoa sitä Pyhän Hengen kastetta, niin me nähdään myöskin se Pyhän Hengen kasteen tai Pyhän Hengen täyteyden merkitys, minkä Jeesus antaa uskoville ja mitä Luukas haluaa tässä apostolien teossa korostaa. On se, että Pyhä Henki annettiin meille pelastukseksi. Me saadaan pelastuksessa Pyhä Henki, mutta se Pyhän Hengen täyteys ja Pyhän Hengen kaste, mitä Luukas tässä apostolien teossa korostaa, ne liittyy siihen, että me ollaan Jeesuksen todistajia. Me eletään todeksi sitä meidän uskoa siellä arjen keskellä ja viedään sanomaa Jumalan valtakunnasta ja Jeesuksesta eteenpäin. Ja sitten jos me katsotaan apostolien tekojen kokonaisuutta, millä tavalla Luukas tuo esiin sitä Pyhän Hengen toimintaa, niin me nähtiin siellä jo Luukkaan evankeliumissa se, että Jeesus tarvitsi sen Pyhän Hengen täyteyden ja voitelun omaan palvelutyöhönsä. Ja samalla tavalla alkuseurakunnan uskovat tarvitsi sen Pyhän Hengen täyteyden ja voiman siihen palvelutyöhön. Ja apostolien teot on semmoinen kuvaus siitä, millä tavalla seurakunta Pyhän Hengen vaikutuksesta laajenee. Ja apostolien teossa on kirjattuna, siellä on muutamia kohtia, missä Luukas tuo esiin sitä Pyhällä Hengellä täyttymistä tai Pyhän Hengen kastetta. Ja mä haluaisin ikään kuin punaisena lankana käydä läpi muutaman näistä. Ehkä siinä toisessa luvussa on se helluntaipäivä, missä uskovat ovat yhdessä koolla ja he saavat sitten täyttyä. Tässä 4. jakeessa sanotaan, että he täyttyivät kaikki Pyhällä Hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä Henki antoi heille puhuttavaksi. Ja sitten jos me katsotaan, mitä siitä seurasi, mitä tapahtui, kun he saivat Pyhän Hengen kokemuksen, niin me luetaan sitten siinä 2. luvun 41 jakeessa, saadaan lukea sitten, että ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin ja uskevien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. Ja sitten kun mennään eteenpäin apostolien tekojen 4. luvun
siellä 31 jakeessa. Siellä jälleen uskovat ovat koolla ja sanotaan, että he kaikki täyttyivät Pyhällä Hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Ja sitten taas kun katsotaan eteenpäin, niin siellä Luukas kirjoittaa, että yhä enemmän tuli niitä, jotka uskoivat Herraan, miehiä ja naisia joukoittain. Eli se, että kun se voima, jonka Jeesus oli luvannut, että te tulette saamaan, kun se sai tulla seurakunnan ylle, niin tuloksena oli seurakunnan kasvu. Ihmisiä tuli Jumalan luokse. Jos me katsotaan vielä sitten 8. luvussa, on Samariassa, Filippos on siellä käynyt saarnaamassa evankeliumia ja sitten Pietari ja Johannes tulevat sinne myöskin. Eli kun me luetaan täältä 8. luvusta jakeesta 17, niin siellä sanotaan, että apostolit panivat kätensä heidän päälleen ja he saivat Pyhän Hengen. Ja jälleen me saadaan lukea sieltä myöhemmin sitten, että seurakunnalla oli koko Juudeassa ja Galileassa ja Samariassa rauha ja se rakentui ja eli Herran pelossa ja kasvoi Pyhän Hengen rohkaisevasta vaikutuksesta. Ja vielä voidaan katsoa 19. luvusta, kun siellä Paavali on Efesossa ja Paavali rukoilee siellä uskovien puolesta ja he saavat täyttyä Pyhällä Hengellä. Ja samalla tavalla sanotaan, että koko Aasiassa kaikki saivat kuulla Herran sanan. Eli me nähdään se, että Luukas tuo esiin sitä Pyhän Hengen vaikutusta, millä tavalla Pyhä Henki vaikutti uskovissa, millä tavalla Pyhä Henki vaikutti seurakunnassa. Ja me nähdään se, että sitä Pyhän Hengen täyteyttä ja Pyhän Hengen voimaa seurasi se, että seurakunta lähti liikkeelle, seurakunta kasvoi ja ihmisiä tuli sinne Jumalan luokse. Mutta sitten tässä on myöskin vielä yksi näkökulma tai yksi ajatus, mikä mulla tuli. Mä oon otsikoinut tähän, että evankeliumin esteet. Ja jos me luetaan sitä apostolien tekojen alkua, mitä siinä tapahtui? Uskovat siellä saivat kokea seurakunnan kasvua ja he sai kokea sitä, että millä tavalla Jumala toimi. Siellä tapahtui ihmeellisiä asioita. Mutta sitten on semmoinen asia, mitä me ei välttämättä huomata aina. On se, että hyvin pian seurakunta alkoi keskittyä sinne Jerusalemissa olevaan työhön. Uskovat oli siellä kodeissa, jossakin kohtaa sanotaan, että he oli siellä lukkojen takana rukoilemassa ja toisaalta he jatkoi sitä juutalaisuuden mukana tuomaan temppelissä, he kokoontui siellä temppelin esipihalla ja olivat siellä. Ja kuitenkin Jeesus oli sanonut, että teidän tulee mennä kaikkialle, aina maan ääriin saakka. Ja sitten kun me katsotaan, mitä sen jälkeen tapahtui, siellä on Stefanuksen vaino 7. luvussa. Ja sitten sanotaan luvussa 8, jakeessa 1, sanotaan, että sinä päivänä puhkesi suuri vaino Jerusalemin seurakuntaa vastaan, ja apostoleja lukuun ottamatta kaikki hajaantuivat pitkin Juudean ja Samarian paikkakuntia. Mutta se vaino ei ollutkaan loppu evankeliumin etenemiselle tai Jumalan suunnitelmalle. Vaan sitten jos me luetaan siitä 4. jaetta, niin siellä sanotaan, että ne, jotka näin olivat hajantuneet, kulkivat paikasta toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa. Jos mä ajattelen, että mikä ehkä on evankeliumin tai seurakuntakasvun suurin este, niin musta tuntuu, että monta kertaa se on se, että me ollaan tyytyväisiä siihen, missä me ollaan, mitä me ollaan tehty. Me on saatu lukea siitä, miten seurakunnat monessa paikassa kamppailee sen kanssa, että ei ole väkeä, ei tule uusia ihmisiä. Ja
Mä ajattelen niin, että Jumala joutui puuttumaan jollain tavalla myöskin seurakunnan elämään silloin. Tuli vaino, mitä me voitaisiin ajatella, että on vaikea ja tosi huono asia. Mutta Jumala käytti sitä, että evankeliumi olisi levinnyt myöskin Jerusalemista muualle. Ja me saadaan lukea sitä apostolien teoista, kuinka laajalle Paavalin kautta ja muiden kautta työ levisi. Ja se, minkä tähden mä puhun tästä, on se, että me eletään tällä hetkellä, meidän maailma elää hyvin erikoisessa ajassa ja me ei ole seurakuntina pystytty kokoontumaan niin kuin me on kokoonnuttu ennen. Me eletään erikoisessa ajassa ja se, että millä tavalla me käytetään tämä aika hyväksi. Mitä me halutaan, että seurakunnissa tapahtuu? Mitä me halutaan, että meidän henkilökohtaisessa elämässä tapahtuu? Mä uskon, että tämä maailma tarvii uskovia Jeesuksen omia enemmän kuin koskaan. Ja meillä on tietyllä tavalla, meidät on pakotettu ulos siitä, mihin me ollaan totuttu. Ja ehkä se kysymys tässä hetkessä onkin se, että millä tavalla me käytetään ne mahdollisuudet hyväksi, mitä meille on nyt tarjottu. Jos me katsotaan näitä Luukkaan tekstejä ja mietitään näitä ajatuksia, niin mulle itselle sieltä ehkä jotenkin iski se, että Jeesus tarvitsi Pyhän Hengen voimaa. Jeesus tarvitsi Pyhän Hengen voitelua oman palvelutehtävänsä. Alkuseurakunnan kristityt tarvii Pyhän Hengen voimaa siihen, että he pystyivät menemään eteenpäin ja viemään evankeliumia eteenpäin. Ja seurakunta kasvoi. Ja nyt kun on helluntai, niin mä mietin sitä, että kuinka paljon enemmän me tarvitaan Pyhän Hengen voimaa. Kuinka paljon me tarvitaan sitä, että Jumala saa koskettaa meitä. Kuinka paljon me tarvitaankaan sitä, että näitä apostolien tekojen tapahtumia, siellä tapahtuu ihmeellisiä asioita, siellä tapahtuu parantumisia, tapahtuu erinäisiä asioita. Kuinka paljon me tarvitaankaan niitä? Ja kuinka paljon meidän tulisi kaivata niitä? Me tarvitaan se voima, jotta me voidaan viedä Jumalan valtakuntaa eteenpäin sillä tavalla, kun Jumala on sen tarkoittanut. Ja tämä on meille hyvä hetki miettiä sitä. Me tarvitaan Pyhän Hengen voimaa. Me tarvitaan sitä, että Pyhä Henki saa käyttää meitä. Että Pyhä Henki saa johtaa meitä. Että Pyhä Henki saa tehdä uusia asioita meissä ja meidän kautta. Ja avata uusia teitä. Avata uusia työmuotoja. Ja tehdä jotain ihmeellistä meidän kautta. Ja sen tähden mä uskon, että tähän tilanteeseen, missä me nyt ollaan, siihen tietyllä tavalla liittyy Jumalan sallimus, että me joudutaan miettimään sitä, että mitä me tehdään, mikä on meidän tarkoitus, mihin meidät on kutsuttu. Ja etenkin helluntaiseurakuntana, helluntalaisina, kun me uskotaan Pyhän Hengen voimaa, niin Jumala on antanut sen sitä tarkoitusta varten, niin kuin Jeesus sanoo siinä, te saatte voiman, jotta te olisitte minun todistajiani aina maan ääriin saakka. Ja me tarvitaan sitä. Meissä täytyy olla semmoinen kaipaus, että me kaivataan sitä, että me saadaan olla Jumalan käytössä. Että me saadaan elää sitä helluntaita ja sitä kokemusta joka päivä meidän arjen keskellä. Ja kulkea yhdessä Jumalan kanssa tietäen, että hän johtaa meitä ja hän vie meitä eteenpäin. Hän antaa niitä sanoja, joita meidän tulee puhua ja johtaa meitä niiden ihmisten rinnalle, missä meitä tarvitaan eniten. Ja mä toivon, että tänä helluntaipäivänä, tai milloin sä tätä kokousta Jumalan palvelusta kuunteletkin, että sä hiljennyt rukoukseen avoimin sydämin. Että sä avaat sun sydämen ja näiden Jumalan sanan tekstien ja ajatusten kautta avaat sun sydäntä ja kysyt Jumalalta, että mikä on se, missä sä haluat minua käyttää. Kaikkivaltias Jumala, missä sä haluat minua käyttää. Ja
etsitään ja pyydetään myöskin sitä Pyhän Hengen voimaa ja täyteyttä, mistä on ehkä tullut meille joskus liian tavallista tai me ollaan jumiuduttu johonkin vanhaan tilanteeseen, missä me ollaan ehkä oltu jo pitkän aikaa. Että me saisi syttyä semmoinen kaipaus, että me halutaan kokea jotain uutta, jotain voimallista. Me ollaan ehkä joskus se koettu, mutta me saataisiin kokea sitä uudelleen. Me saataisiin kokea sitä, että me ollaan Jumalan käytössä ja Jumala on todellinen meidän arjen keskellä. Ja nyt tämän Jumalan palveluksen loppuun, niin me käydään ylistämään ja rukoilemaan. Sä voit kuunnella lauluja, sä voit laulaa niissä mukana. Sä voit rukoilla tai sä voit olla vaan ihan hiljaa Jumalan edessä. Mutta mä toivon, että sä avaat sun sydämen sille mahdollisuudelle, että tässä hetkessä, tänä päivänä Jumala saa koskettaa. Siitä, mitä sä teet meidän sydämessä. Kiitos, että sä hoidat ja lohdutat ja vahvistat ja rohkaiset. Kiitos, rakas Jumala, siitä, että me saadaan olla sun kasvojen edessä ja saadaan nauttia sun läsnäolosta. Ja mä pyydän Jumala, että me voitais päästä lähemmäs sinua. Me voitais kaivata enemmän sinua meidän elämään, Jeesus. Että minä vähensin. Sinä, Jeesus, saisit tulla sulla myös mun elämässä. Kiitos, Jeesus, että sä voit täyttää. Sä voit täyttää sun hengellä, Herra. Enemmän sinua, Jeesus. Minä, Jeesus, enemmän sinua, Herra. Loistaen lempöyttä ja nöyryyttä.
Sinun ominasi, Herra, sinun seurakuntanasi. Me ollaan sinun edessäsi, Herra, odottaen. Me odotetaan, Herra, sun kosketusta. Herra, me ollaan saanut kuulla, Herra, lauluja ja sun sanan kautta siitä, Herra, kuinka sinä olet, Herra, antanut voiman. Sinä olet koskettanut seurakuntaasi. Sinä olet, Herra, alkuseurakunnan aikana tehnyt ihmeellisiä asioita. Ja Herra, me janotaan sitä, me Herra, odotetaan sitä, että me saadaan kokea jotain samanlaista, Herra. Sillä sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja me Herra, toivotaan ja me pyydetään ja me odotetaan sitä, Herra, että me saadaan kokea jotain sellaista, mitä he sai kokea silloin aikanaan. Herra, me tarvitaan sitä, että me saadaan voima sulta, me saadaan voitelu sinulta ja me saadaan olla kohtaamassa ihmisiä, Herra, siellä missä he on. Herra, siellä mitä he tekee, me saadaan olla osallistumassa heidän elämäänsä, me saadaan olla heidän rinnallaan ja me saadaan olla pienessä sinne, Herra, toivoa. Me saadaan olla pienessä, Herra,
iloa johonkin semmoisiin paikkoihin, mihin meillä aikaisemmin ollut, Herra, mahdollisuutta mennä. Jotenkin, Herra, sä avaat meille niitä paikkoja, sä avaat meille niitä reittejä, mihin me voidaan mennä, Herra, kun me ollaan, Herra, sinun henkesi johdossa. Herra, kun me kuljetaan sinun kanssasi, me tarvitaan, Isä, sun voimaa, me tarvitaan pyhää henkeä, me tarvitaan sun voitelua, kaikkivaltias Jumala. Herra, kohtaa meitä tässä hetkessä, kun me ollaan sun kasvojen edessä. Me ylistetään sinua, kun me, Herra, palvotaan sinua. Herra, kun me ollaan sinun edessäsi, Herra, avoimin sydämin, tyhjinä astioina, Herra. Me tarvitaan, Herra, voitelua sinulta, Herra, niin että me astiat saa täyttyä, Herra, sinun öljystäsi ja sinun voimastasi ja sinun voitelustasi, kaikkivaltias Jumala. Ylistys ja kunnia sinulle, Herra. Kohtaa seurakuntaasi, Herra, kohtaa sinun omiasi tässä hetkessä, kaikki valtias Jumala. Ylistys ja kunnia sinulle. Yeah.